Arvoisat katselijat, bästa passagerare, tänään vierailemme Krogpölen kartanossa, eli Krakelilan kartanossa. Vieraanamme on sotatieteen ja historiaasiantuntija Ulf Avlaitinen. Idag går vi till Krogpöles huset. Och vi har gäster som är krigvetare och hans namnet är Ulf Avlaitinen. Ohjelman tekstitys löytyy ruotsiksi myös Teksti-TV:n sivulta 555. Du kan ha svensk text på Text-TV:n sidan 666. Krakelilan kartanon sisäänkäynti on erittäin massiivinen ja hulppea. Merimatka kartanoon Sipooseen kestää noin 15 minuuttia. Kartanon alueelta löytyy myös kappeli, jossa voi hiljentyä. Testaamme Ulf Laitisen tietämystä historiasta. Tupperwaren taistelu. No, Tupperwaren taisteluhan käytiin tuolla Belgian pohjoisrannikolla noin 1640 jälkeen Kristuksen. Talvisotahan lähti siitä, että haluttiin sotia talvella sitä. No, normannithan oli semmoisia ihmisiä, he oli erittäin taitavia purjehtijoita ja tottuneet kulkemaan Puolanin merillä. Sota. No, siitähän on tehty laulukin, että Ålannin sota oli kauhea, hurraa, hurraa, ja Ålannin sota oli kauhea, hurraa, hurraa. Kuuban huumesota. No, sattupa kerran niin, että kuupalaisilla oli ongelma. Espanjan sisällissota. No joo. Espanjassa noin rankkot ja pankkot oli sitä mieltä, että pitäisi niinku vähän sotia. Espanjan sisällissota. No joo. Espanjassa noin rankkot ja pankkot. Ja seuraavaksi naapurit arvonta.